Ilta jatkuu, annetaan isot raikuvat aplodit Pia Rekola. Heippa. Hei. No, moi. Tosiaan mä olen Pia Rekola, tulin Punkalaitumelta tänne. Teitähän on yhtä paljon täällä kuin Punkalaitumella asukkaita, että ihan sellainen kotosa fiilis. Kyllä. Mun meni auto hetken aikaa sitten rikki, mä löysin tämmöisen pienen autokorjaamon, siinä seinässä oli kyltti, että aina pääsee pukille. Niin vittu valehtelivat. Vaikka maksoin. Lehdissä on nykyään mielenkiintoisia artikkeleita. Nykyään on muotia tämmönen vauvahieronta. Yhdessä lehdessä oli juttu, että jos lapsi ei pidä hieronnasta, se pitää lopettaa. Sitten oli toinen tällainen, että 75% miesjohtajista kärsii työuupumuksesta ja samalla määrällä miesjohtajia on rakastajatar. Ja tämä työuupumuksen uhri sanoi siinä haastattelussa olevansa loppuun imetty ja kuiviin vedetty. Olin alkuviikosta käymässä tuolla Tampereella ja kävelin siellä keskustassa, niin yksi mies tuli mun tykö ja pysäytti mut ja kysyi multa, että hei anteeksi, tiedäksä missä on kuntosali? Niinpä. Näytänkö vittu siltä, että tietäisin? Mutta se on totta. Mä alkukesästä aloitin uuden elämän ja rupesin vähän enemmän liikkumaan ja kuntoileen. Ja tajusin sitten yksi ilta, että se on fakta, että mitä harvemmin juoksee, niin se tehokkaammalta se tuntuu. Niin en ole uskaltanut vielä yrittää. Ja sitten kun aloittaa uuden elämän, niin pitää ostaa jumppapallo. Mä ostin jumppapallo ja mulla meni 3 päivää, kun mä sain pumpattua sen täyteen. Mä olin ihan hapoilla. Sitten yksi mun kaveri tuli kylään, mä ylpeänä esittelin silleen, että hei kato, tässä on tää mun jumppapallo. Ja istuin sen päälle, niin kaveri kysyi, että mihin vittuun se meni. Olemme etsineet, mutta emme ole löytäneet. Kyllä. Mä pidän kauheasti tatuoinneista ja mun piti ottaa tähän rintaan semmonen ääriviiva perhonen. Ja mä kysyin siltä tatuoitsijalta, että mitä mieltä sä oot tästä ideasta. Ja sanoin, että on se tosi hyvä idea, että 20 vuoden päästä sulla on siinä kiva lepakko. En sit ottanut. Mutta se tatuoitsija sai mut tajuan, että se on fakta, että naisille vanhemmiten tulee riippurinnat. Mutta naiset ei hätää, mä olen keksinyt positiivisia ajatuksia riippurinnoista. Se on kauhean ikävää, kun lukee sängyssä selällään, niin tissit tulee naamalle ja tukkii hengityselimet. Niin sit on ne vaan ne tissit tonne niskan taakse, niin tulee hyvä niskatuki. Tai jos vierustoveri kuorsaa, niin voi heittää sen tissin oman päänsä yli. Tai sitten vaan tukehduttaa sen toisen. Kyllä. Musta tuli hetken aikaa sitten sinkku, koska vittu miehet oikeesti. Te ootte vaan vähän suppeita. Te ette kestä kuulla totuutta. Jouduin miehelle kertomaan tämmöisen asian, että jos mä oon joskus vinkunut sängyssä, niin se johdu siitä, että se olisi tosi hyvä. Vaan siitä, että mulla todettiin astma. Lähti. Matkustin tänne junalla tänään ja istuin siellä junassa, niin yksi semmonen herrasmies tuli mun tykö ja kysyi, että mitä jos harrastettaisiin seksiä tuo junan vessassa. Niin harrastin se yksinä, niin kun se mies ei enää mahtunut sinne. Että...
Ei se aina onnistu. Kyllä. Oliko se sinä, joka taputti? Heti jäit kiinni, nainen siinä vieressä. Tollaisia noi miehet just on, ei. Sillä vaan voi mitään. Kyllä. Hei, näitä keikkoja kun tekee, niin välillä tulee kummallisia keikkatilanteita. Kyllä. Olin yhdellä keikalla ja sit mun esityksen jälkeen lavalle piti tulla stripparin. Nyt mä rupesin vähän pelottaa, että jos se strippari ei tuu paikalle, niin otanko mä sitten vaatteen pois. Ja puhuin tätä mun yhdelle kaverille, sanoin, että ei siinä ole mitään hätä, jos strippari ei tuu paikalle, että otat vaan, vai näytät vaan yleisölle persettä, niin ne voisit laajakuvana heijastaa siihen vaikka jotain pornoa. Mä täysin yksiltä kotona 2 asiaa. Toinen asia oli se, että mä oon ihan saatanan notkea. Mä saan kämmenet lattiaan, kun mä oon polvillani lattialla. Ja toinen asia oli se, koska mä omistan vielä vanhat VHS-laitteet, eli videot. Ja tajusin, että ei jumaliste, että miehet ja videot on vähän niin kuin sama juttu, että sama toimintaperiaate. Eteenpäin, taaksepäin, stop ja eject. Ongelmista haluan teille kertoa, koska se on aina kiva, jos on paljon kuulijoita, niin kertoo ongelmia. Mun paha ongelma on alastomat miespatsaat, koska mun mielestä alastomilla miespatsailla on aivan liian pienet pilit. Se on kunnianloukkaus edesmenneitä ihmisiä kohtaan, niin mä ajattelin, että kun mä lähden täältä, niin mä kävisin tuohon Paavo Nurmen patsaaseen Taltalla kirjoittamassa siihen toiselle puolelle, että peniksen kokoa muutettu viattomien suojelemiseksi. Tai jos en ehkä jaksa kirjoittaa näin pitkää lausetta, niin kirjoitan vaan tosi isolla, oli kylmä saatana. Kyllä. Hyvä. Niin tiedättekö te sen sanonnan, että kauneus on katsojan silmässä? Jolle mä nyt näytän teistä hyvältä, niin menkää vittu silmälääkäriin. Teitä varten laitoin hameenkin päälle, että tunnistaa tytöksi. Kyllä. Hyvin. Ei, mä rupean nyt lopettelemaan, mutta ennen kuin mä lähden täältä sinne patsaan kimppuun, niin, mä haluan jakaa teidän kanssa vielä yhden ajatuksen. Kun menette täältä tänään kotiin ja olette menossa nukkumaan, niin muistakaa tämä, että jos ihmiset olisi lihavampia, ne olisi lähempänä toisiaan. Pia Rekola kiittää. Ja pyydetään lavalle seuraavaksi aivan ihana Joni Koivuniemi.